Minä olen Mano ja tervetuloa uuden Clash Royale-videon pariin. Ja tänään me pelataan Tepon kanssa ja itse mä käytän tässä legendary-dekkiä. Ja mä tiedän täysin nyt tässä legendary-haasteen. Moni nyt varmaan ihmettelee, että mä en enää istu. Mä kävin eilen vähän kaupoissa ja ostin vähän pidempän näyttöjohdon. Ja mä ajattelin, että hei, mähän voisin käyttää tätä mun tablettia. Että mä sillä pelaan, ettei tarvi käyttää tätä tyhmää emulaattoria. Tässä olisi vähän leveämpi tää kuvakin. Mutta sitten, mä ostin tosiaan kaikkea, että mä saisin sen toimii. Mutta se ei toimi. Nyt mun piti tilata Saksasta saaneen 20 maksava saaneen johtopalikka. Mut joo, se tulee nyt tässä tammikuun alussa. Et sit pitäis pystyä niinku saada täydellinen setup. Ja hei, painakaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja kommentoikaa, mitä te pidätte tässä mun uudessa setupissa. Hei, nyt meidän pitää vielä käyttää tätä emulaattorikonetta. Ja hei, mennään nyt Teppoa vastaan. Teppo on ollut ihan hiljaa. Nyt tulee häkkeri. Arvo, mikä tän videon nimeksi tulee. No. Nännit niboloi vs. Maano. Ootsä valmis sellanen jätkiä? Jos on nannit niboloi. No niin, okei, Teppo tuli vastaan, eli Teppolla on 863 trofeja, niin... Kato, kun nyt lähti henki pois. Vedä ihan täysiä. On niin, kun pitää laittaa joku hieno tänne näet oletteeksi. Tohon tulee noin. Tällainen. Mikä helkutti toi on? Tää on mineri. Hei, miksi mä laitan sen tohon keskelle? Et sillä levis! Joo, siis tää video on vähän tälleen tai aika paljonkin rennompi, koska mä vielä testailen, miten tää setupi toimii. Tästä ei oo mikään maailman paras, mut ei, nyt on vähän paha tilanne. Mä en tiedä, mitä mun pitäis tehdä. Laitetaan tossa tolle. Noniin. Ei sä... Et sillä levis, mä annoin vähän ripuli pelaamaan. Kato, sinne meni. Siitä noin, sinne en läsä. Kato mitä sun torni pitää. Meneekö tunteeseen? Mikä toi häkkeri on? Nää on kaikki legendary kortteja, joita sulle ei tänä ole. Haista kakka. Tuho se kakkaaksi. No, se tuhos sen. Mene sinä. Lumberjackki mene eka. Ei. Yes. Siitä tuhoa ne kaikki. Tuhoa ne. Oikeasti. Yes. Nyt tuli kuule nänneily päähän. Sinne meni sun tuo. Laitaan tosta tolleen. Älä hii. Sinne. Mä oon vähän ipoloin nännejä. Mitä nää kuulokkeet jotenkin särkyy? Tässä on tänne tyhmä johto. Toi oli kyllä niin huono tulipallon paikka, ettei nännit ipoloin. Mitä toi ees tarvinnut käyttää, mut mä yritän... Hei, voitte kertoa sitten tietty jotain vinkkejä, miten mä saan tän kuulokkeiden johto. Tietenkin mä voin olla käyttämättä näitä kuulokkeita silloin, kun mä kuvaan yksin, kun joku on mukana. Mä oon arvo mitä? No. Eiks mitä mä nyt tuolle sun ihmeen liskoja teen? Se kyllä kuolee. Kato mitä mä teen sun liskoja. Mä jäädytän sitä. Toi sun... Hilki Antti hiljaa. Miks mä laitoon tuon tohon? Hei. Nyt. Sinne menee. Sinne pusahtaa. Hei, miks sä ton laitot tohon häkkeri? Koska mä oon häkkeri. Hei, se tuossa. Mä en kestä mitään peliä. Ja tyypit viimeksi rakensin, miks mä vedän täysin tehtävästi. Mä kyllä läheskään tehtävästi. Nyt on jännä paikka. Mitäs mä... Mä en viitti tota kättää, se oli ihan hyvä. Tuo oli kyllä ihan kakka toi kortti tossa kohdassa. Noniin. Tuhotkaa ne. Tuhoa se. Ei voi olla niin vaikeeta. Laitetaan uusi mörkö. Mörkö hyökkää. Tää on paljon niinku kivempaa tää seistaa. Toivo vaan, että jää. Nyt lähti henki pois kuule sulta. Katsoppa sun tornia. Musta tuntuu, että mä taisin toivoa. Musta tuntuu, että sulla on häkit päällä. Sinne. No niin, ihan häkkeri on. Jos te siis ihmettelet, että mun piti vähän säätää, sit mulla on täällä sivulla, tuolla sivulla tuollaiset kaapit. Okei,
Okei, ne on tos hetki... Ei kun mini... Mä oon melkein level 10 areenalla. Sä oot tosta hienosti green screen... Mennään uuteen. No, mut ei, mennään vaan uuteen. Mä itseasiassa... Venää, ei mennä vielä, ei mennä vielä. Vaihan tää hyvin kortti. Niin, laita samat kortit kuin mulla. Okei. Mennään tää patta näillä leikkikortteilla, koska tää on niinku tää haaste. Haluutko laittaa? Tää? Haluutko laittaa? Pyydän. Dalton. Sit mä voin ottaa samat kortit kuin sulla. Noin, friendly battle. Onks sulla samat kortit kuin mulla? Ei oo vielä, mä otan seuraavaan battleen. Mennään siis. Et silloin sä muuten saas mulle niin kuvaa köni, ettei mitään rojoa. Sen kun näkis. Nyt mä en tiedä, mitä mä laitan. Jäätiön. Kuulisin, että mä spawnata näitä ympäri pökälettä. Teppo, kuulisin, että toi sano täältä pesee. Tajuut sä, se sano täältä pesee. Joku suomaa toi jäätiö. Sinne menee. Et sillä. Katoppa mikä täältä tulee. Täältä tulee lohikäärme. Sun ei kannata päästä tota tohon tornin luo. Teppo, musta tulee tuon tornin luo. Musta tuntuu, että sukitorni kuule levinnyt aika etsillä. Mulla ei oo mitään tohon laittaa. Tuo! Etsillä levis noin näkeillä päähän. Oi vittu nää raiskaada mun tornia. Sinne meni sun tornin. Sain äsken sitä yhden tornin alas. No joo, mut hei nyt mä otan sen sun tornin. Sun tekin. Eli rullataan ihan tänne alas. Kopioidaan toi kolmaseen ja Teppo, no niin. Oho, sori. Toi on ärsyttävää tässä emulaattorissa. Teppo. Tää? Teppo, laita sä pyynnön. Ok. Minä peli. Tosta, no niin. Onks sulla mun kortit? On, sä saat niinkö niin. Tää on ihan kakko enää mun kortit, että kannattais muistaa, että nyt tulee kuule niinkö niin, ettei mitään rajaa. Teppo, tajut sä, että mä rehtaan sut häkit päällä. Ei mun kyllä häkkiä. Tää Tombstone kannattaa laittaa tohon. No sit toi sun mörkö, jättimörkö alkaa mennä sun luomaan. Kato, sinne menee sun megamörkö. Haluuko tää mega hyppyölö enää? Kato, sinne lähtee. Counter kussi. Siitä vähän minua. Se on kyllä tyhmä. Miten tuo raiskas tuo noin nopeesti? No koska sillä ei oo paljon HP, sun pitää sen takia laittaa se kauas. Mulle on muuten sit nähä raiskaa näin mun kaikki. No niin, hieno homma. Tehän tällänen. Mitä sä tälle aiot tehdä? Sinne lähtee sun tuolla. Mitä sä aiot? Ei se mene. Ei mä pysty laittaa mitään. Pasi nämä! Sinne menee. Sinne meni tonne. Tää et oo tehny vielä yhtään damakea. No kyllä mä en osaa käyttää näitä porttia. Tälleen tää Tomsko. Sieltä tulee paljon tosia. Ei nyt mulla ei oo mitään. Mä en voi laittaa mitään, mutta tää vedän moni. Noin nyt lähtee. Ei. Etsillä levis. No niin sinne, katoppa sun tyyppeä. Sinne vaan sujaa. Sinne meni. Ja tässä muuten Teppo sulle vinkki, sun ei kannata lähteä Mä miks mä ton heitin tohon noin, vittu sä oot vammanen. Sä oot vatipää. Sun ei kannata alinta tornia lähteä. Ei, mitä sä teet? No tapaan ton sun keskitornin. Ei kannata. Kato, kun mä spawnaan tähän niin paljon korttia, että alkaa nännit nipoloimaan. Kato, kun mä spawnaan. Nyt nipoloi. Mutta, Teppo, mä oon pahoilla, niin mulla on toinen iso mörkö tulossa. Mä oon pahoilla, nyt toi sun toi yksi iso mörkö tosta tuhoutuu. Ja toi tuhoutuu, kun se nyt tulee nämä. Sinne menee sun kortit noin. Ei, mun mörkö kuoli. Laitetaan keskelle mörkö. Mitäs sä aiot tässä tähän? Kato, sinne menee sun kortti. Tuntuu, että tää peli on tässä.
kyllä nyt sokkeen puolet. Oho, sinne pois on märkä. Täällä laitetaan vähän tulipalloa peliin. Ei häkkeri! Sinne meni sun. Olisikaa nyt laittaisi tuohon mun torni, idiootti. Oho, niin ois muuten kanssa. Hei, sä oot tyhmä mies. Ai, se voi. Mitä sä aiot tähän, tälle? Mitä sä teet? On paras tyyppi. Tuhoon toi mun tyyppi, on paras tyyppi tuhoon. Katsotaan, saako toi. Hei. Mä annan sulle vähän arvoa. Sinne. Mitä vittuu tää tekee tää tyyppi, kun tää alkaa hakkaa noita pikkusia paskiaisia? Koska se on vattu, se on aika aivoa. Kun ois päättänyt hyökkää tonne toiseen. Hei, myös sitä, myös kerran tornia. Te tiedätte, mä voisin käyttää mun fireballia tollaset. Tämä en halua, koska tää on tepo, mä vetäisin muuten liian kovaa. Tepolle tulis paha mieli. No nyt siinä on kaksi. Noni. Mitäs nyt suupataan? Ja sit vielä... Noni. Musta tuntuu, että mä voitin. Noni siitä. Kauan sä aiot... Eiks olisiko aika laittaa vähän... Ei vittu, mä yritin hyökkää tonne. Mä tajusin just, että mä olisin voinut hyökkää tonne sun pikkutorniin. Sä hyökkäät eka, tuhoat eka kaksi pikkutornia. Koska niillä on vähemmän HP:tä. Niin sä oot kyllä, mä oon viisas mies. Mutta joo, tällainen video tällä kertaa. Käykää ihmeessä kattoon Tepon kanava tuolta Deskistä. Ja painakaa ihmeessä tykkäsnappia. Kommentoikaa mitä te piditte, kun nyt mä pystyn liikkumaan täällä näin. Tulee aika paljon tilaa. Tää on paljon, tulee paljon eloisampia videoita. Mut joo, ei tarvii vaan istua tossa näin. Joo, vähän vielä yskyt. Joo, se olisi mo, bro. Vähän vielä yskyt.